aika paljon niin sittiä joka puolelta, niin voisi miettiä näinkin päin, että aika hyvin ainakin maalivahtiosastolla skauttaus toiminut, eli Leijonia maalivahit tällä hetkellä Ortio ja Raanta. Ehkä liian hyvin. Miten Rami sitten, jos mietitään tätä kevättä ja tulevaa kesää ja harjoittelu on jo käynnistynyt ja näin poispäin, niin miten se rytmitetään ja minkälainen meininki tällä hetkellä on? No, meillä on tarkoitus nyt saada Janne Hänninen mukaan IFK:hon ja Janne on 7-8 vuotta tehnyt maailman parhaiten pelaajien kanssa töitä ja voisi sanoa, että on maailman paras mies siinä. Puhutaan jääkiekkovalmennuksesta silleen, että jäällä täytyisi liikkua ja olla tarpeeksi voimakas, että todennäköisesti elokuun alussa saada Janne meidän mukaan. Ja hänen vastuulla on aika pitkälle se harjoittelun fyysinen rytmitys sitten kesällä. Ja kyllä sillä tasolla niin samalla lailla kuin kaikki joukkueet, että ekana yritetään päästä vanhoista vammoista eroon ja sitten löytää se sama vanha roppa, mitä se on ollut joskus viime vuonna ja sitten ottaa askel tai 2 tai 3 askelta eteenpäin. Et hyvin perinteisiä asioita, aika hyvin joka puolella Suomea tiedetään mitä tehdään. Miten Rami sitten ensi kautta kun ajatellaan vielä, niin minkälainen joukkue IFK tulee pelityyliltä olemaan ensi vuonna? Viime vuotta kun mietittiin ja organisaatio on hyvissä ajoin viime talvena on jo nähnyt ne isot kehityksen paikat ja Tomppa sanoi ne, että nopeutta ja sitten määrätynlainen järki pitää olla nykypäivänä, muuten ei voita, mutta se mitä mä luulin jossain vaiheessa, että kovuudella ei ole merkitystä, mutta kyllä mä oon sitä mieltä, että kyllä että meidän pitää olla äärimmäisen kovia. Miten Rami sitten sellainen seikka pitkästä aikaa jälleen valmennat Suomessa, miltä se homma maistuu? SM Liiga on ulkopäin katsot, niin mietit, että aikamoista sähläystä, mutta sitten kun menee sisälle eli valmentaa joukkueita, niin kehitystä on tapahtunut Suomessa. Porukat niin pelaa niin enemmän järjellä kuin aikaisemmin, vaikka se ei aina siltä näytä, mutta jotenkin tuntuu, että peliä mietitään enemmän kuin vielä 5-10 vuotta sitten. Ja siinä kehityksessä täytyy olla mukana ja mun mielestä se sopii aika hyvin IFK:lle. Yleensä IFK on löytänyt keinon sitten aina niin vaikka epätoivoisessa tilanteessa niin kääntää se peli. Ja luulisin, että jatkossa se tulee nousee vielä isompaa osaa. Pelit on niin tasaisia. Kiitos tosi paljon tästä kunniasta. Meistä oli kaiken kaikkiaan aika värikäs kausi ja oli ylä- ja alamäki, mutta se mikä oli hienoa, niin fanit oli kuitenkin meidän tukena koko ajan vaikka aina se touhu oli ihan ruusuun tanssimista. Mutta tosiaan tehdään tää kiitos tämän videon välityksellä, voin itse päästä paikalle. Onnistunut sen verran, mutta kaikille siellä niin mukavaa risteilyä ja vielä kerran kiitoksia tästä mahdollisuudesta. Pelaan näin hieno ura, näin hienossa seurassa ja näin hienoja fanien edessä. Ja iso kiitos kuuluu tietysti tälle seuralle, joka on jeesannut mua joka kerta kun on ollut siihen tarvetta ja totta kai omalle perheelle ja kaikille hyville tutuille ja frendeille ja näin poispäin. Ja tietysti myös kaikille faneille ja kaikille teille, ketkä olette täällä tänään. Aika vaikea sanoa mitään muuta kuin että kiitos tosi paljon. Kiitos.
Niin Söde, tosiaan edustat IFK:ta kokeneempaa kaartia, mutta kysytään tähän ensi alkuun, että miten Klabi jaksaa kunnossa? Joo, ei siinä nyt enää sen suurempaa hämminkiä, että mukana ollaan ihan melkein täysillä, mutta ei, että luistelut aloitin tänään, muuten on ollut vähän hiljaisempaa sillä puolella, mutta kyllä tässä pystyy kaiken näköistä tekemään. Uusi kausi lähtenyt jo liikkeelle teidän kannalta, harjoittelu käynnissä, miltä se on maistunut, miten se on lähtenyt? Hyvältä on maistunut. Aina uusi valmennus tuo aina vähän uusia juttuja ja vähän lajinomaisia juttuja yritetty alkaa kehittää koska fakta on se, että meidän pitää olla paljon parempia ensi vuonna, niin tässä on kaikilla rutkasti töitä. Että tässä on tietysti kuulla, että toimisto on pärjännyt hyvin ja kaikki klubiemännät on pärjännyt mahtavasti ja vetoklubit on pärjännyt hienosti ja fanit on uskomattoman hienot, että nyt on meidän vuorossa myös alkaa maksaa takaisin. Miten Söde mainitsitkin tuossa just, että uusi valmennus on uusia juttuja, niin kerro vähän niistä, onko jotain erityistä? No ne on liikesalaisuuksia ja tässä yhteydessä ei uskalla niitä paljastaa. Miten, tosiaan mainitsin jo itsekin tuossa, että olet ollut pitkään IFK:ssa mukana, nyt kun Kivekin on väistynyt ja näin poispäin, niin itse olet sitä kokeneempaa kautta, millä meidät ohjeistaa ja opastaa nuorempaa pelaajista? No, ei se, jokainen on vastuussa itsestään joka päivä lähtökohtaisesti, yritetään näyttää uusia juttuja, jos joku niitä tarvii ja kannustaa niin paljon kuin pystyy, mutta kyllä tässä on omien hiusten kanssa ihan tarpeeksi tekemistä. Paljon on tänään puhuttu IFK-faneista ja ne ovat tosiaan tärkeitä koko organisaatio varmasti koko joukkueellekin. Minkälaisena sinä IFK-fanat? No, tässä on monesta suusta tullut, että oli haasteellinen kausi, mutta erittäin paljon lämmittää mua ja varmasti koko joukkuetta voin koko joukkueen puolesta. Ja voi muuta kuin kiittää meidän faneja, että Sankoin joukon on ollut kotona yleisö ja vieraissa ollut mahtava tuki ja yritetään edustaa paitaa niin hyvin kuin voidaan. Se on aina millä me voidaan teitä kiittää mutta meillä on pelaajilla on paljon töitä, fanit saa rällättää, niin kuuluu rällättää ja me yritetään palkita ensi vuonna mahdollisimman hyvin.